Morjesta. Tällä videolla ei ollakaan pilkillä eikä retkellä, vaan ollaan meikäläisen autotallissa. Eli täällähän mä kuvailen ja editoin filmit ja tai nämä YouTube-pätkät tossa noin. Siellä on nytkin tällä hetkellä yksi editointi meneillä. Mutta joo, katsotaan tällä videolla vähän noita ensi kesän retkiä. Eikä mä ajattelin ainakin, että tekis yksi tai kaksi pyöräretkeä johonkin tähän ihan lähialueelle, noin 100 kilsan päähän Hämeenlinnasta. Ja täältä löytyy Liesjärven kansallispuistoa, Evoa, mitähän muuta. Tuossa nyt noita on pieniä retkeilualueita. Janakkalassa oli yksi, en nyt muista nimeä, mutta eikö se tässä videolla selviä. Sellaista. Katsotaan tuosta tietokoneelta vähän sen ja mietitään tosiaan, mihinkään mennään ensi kesänä. Ja tällaista. Hei, nyt pitemmittä puhetta. Aletaan katsoa tuosta tietokoneelta vähän juttuja. No niin, katsotaanpas. Eli ensimmäinen pyöräretki. Mä ajattelin lähteä Hämeenlinnasta ja mennä tänne Liesjärven kansallispuistoon. Eikö täällä on tää on ihan hieno paikka. Viime kesänä tuli ihan, siis ohimennen tuli käytyä ja tää on Hämeenlinnasta. Mitä mä sanoin? Sanoisin 60-70 kilometrin päässä. Ja tässä mä oon nyt tehnyt Google Mapsilla vähän reittiä. Eli lähden täältä Hämeenlinnasta. Siitä vedetään kymppitietä pitkin. Ja täältä tietysti pääsisi isoja teitä, mutta mä ajattelin, että kun mennään pyörällä, niin mennään näitä ihan pikkuteitä. Ja tää on se eka päivä. Yöpyä mä meinasin koteltassa tai Riippumatossa. Mennään tänne Savilahteen. Mä oon piirtänyt ton reitin tosta. Tosta mä en tiedä, tossa on joku, tää on tämmöisellä katkonaisella piirretty, että toivottavasti siinä pääsee pyörällä sitten menemään. Mä yövyn täällä Savilahdessa tai sitten yössä tai toisessa paikkaa, joka sitten tää Peukalonlammen laavu. Katsotaan nyt kuinka siellä on silloin porukkaa. Eli tässä on tää Liesjärven retkeilykartta. Taas tuosta vähän suuremmaksi. Eli täällä olisi Peukalonlammi. Siellä on laavu, siellä saa myös telttailla ja tulipaikka ja ulko-WC siellä. Tai sitten tosiaan tässä Savilahdella. Siellä on myös tulipaikka ja saa myös leiriytyä. Tossa noin. Se voisi olla kanssa. Ja hieno alue. Tää on varmaan makee tässä. Menee tämmönen pieni kaistale. Sieltä sitten seuraavana päivänä suunnataan tonne
Lopen räyskälään on taas toi tuot. Poistetaan toi. Mulla on itse asiassa muuten tehtynä täällä tästä, eli päivä kaksi sitten lähdetään tästä. Mites tästä on nyt kaksi reittiä, toisaalta kun mä tulin tuolta, niin mä voisin valita sitten ton reitin. Eli tästä lähdetään sitten toisena päivänä tänne Räyskälään päin. Ja tämähän on vaan 29 kilometriä. Mennään tänne iso melkuttimeen. Tässä on ainakin yksi laavu ja mun mielestä jossain muuallakin oli. Tuolla on toinen laavu. Oliko tossakin joku? Mä muistan, oliko tossa joku? Ei tosta ole. En ole varma, onko tossa tuli paikkaa. Mä meinaan muksujen kanssa joskus tänne kesänä. Täällä kävin ja tää on tosi hieno seutua kanssa. Tässä on tää Räyskälän ilmailukeskus tuossa lähellä. Ja on muuten, täällä on myös ihan hyvät maastopyöräilyreitit. Toihan tosiaan ei oo 29 kilsaa, eli siihen menee. Taukoja pitää niin about. Vajaa 2 tuntia. Eli siinä jää sitten, kun aamulla lähtee, niin ja hyvin koko päivä aikaa täällä. Vähän kiertää vaikka tää iso melkutin. Ihmen nimi kyllä, melkutin. Ja päivä hengailla ja grillailla ja semmoista. Sitten Niin, täällä ollaan tosiaan se toinen yö. Ja siinä sitten kolmantena päivänä taas toi tuotu pois vielä. Missä se nyt oli? Kolmantena päivänä sitten pyöräillään ihan tonne Hämeenlinnaan, eli kotia kohti. Mä nyt laitan sen tuohon Hämeenlinnan keskusta. Ja siitä tulee se 41 kilometriä. Joo, mä tosiaan ajattelin toisena päivänä olla ihan tässä kanssa lähettyvillä, kun täällä ei oikein ole sellaisia paikkoja. En ainakaan tiedä, missä voisi yöpyä tulipaikkoja ynnä muuta. Ja sen takia mä ajattelin, että mä oon toisena päivänä villaroin vaan ton aika lyhyen matkan ja on tossa yötä ja tämän paikan mä ainakin tiedän. Ja tämä on ihan hienoa paikka. Paljon siitä tulee yhteensä. Ekana päivänä lasketaan tosta. Se oli se. Paljon se oli? 70 kilsaa laitetaan suunnilleen. Toisena päivänä 30 kilsaa ja kolmantena päivänä 41 kilometriä. 141 kilometriä siinä tulee koko reissun pituudeksi, että ihan hyvä. Ihan hyvä. Semmonen reissu tehdään ensi kesänä. Mutta tää piti tehdä jo viime kesänä, mutta se nyt jäi sitten vaan tekemättä.
Sittenhän tietysti on tämä Evo, joka on kans hieno paikka. Mä oon paljon täällä retkeillyt. Joskus nuorempana tuli ihan tota rinkkaselässäkin vaellettua aina. Sä siinä viikonlopun retkiä. Otas muuten voi pois. Turhaa tossa. Ei jäi äsken, kun mä vähän kuuntelin, miten toi ääni kuuluu. Niin tosiaan, täällä on hienoja paikkoja. Yksi mun suosikkeista on tää Valkea Mustajärvi, ja täällä on kans tossa kohtaa on laavu, ja sitten täällä on tulipaikkoja kanssa, mihinkä pystyy niinku teltan pystyttää. Siellä on hyviä telttapaikkoja, ja sit siellä on, oliko se jopa neljä tulipaikkaa. Sitten täällä on ympäriinsä näitä laavuja, ja sitten tietysti löytyy Niemisjärvet. Missä se nyt oli? Ja tää Ylinen Niemisjärvi ja Alinen Niemisjärvi. Nää on nää lohilammikot tässä. Sitten tuolta löytyy toi Pääkoukkujärvi, eli tää on se lasten lampi, mikä lapset voi mennä lohe kalastaa. Mutta tosiaan näähän on maksullisia paikkoja, että sellaista. Ja täälläkin on laavuja ja tulipaikkoja. Eli siellä voitaisiin kanssa ensi kesänä käydä ja muuten retkeilemässä, ja tai sitten ehkä mennä jopa pyörällä polkasta sinne. Mä ajattelin kanssa, että menis lasten kanssa tänne Teijon kansallispuistoon, eli joka se toissa kesänä käytiin tuossa lähellä Paperiliiton mökillä, ja käytiin täällä Teijon kansallispuistossa, ja mä kyllä ihastuin paikkaan, eli oli todella hieno paikka. Ajattelin, että joku kesä vielä mennään sinne. Saadaan kartta, eli tossa. Tää Teijohan muuten sijaitsee tuolla Salon. No nyt sinne tuli jotain. Salon lähellä. Täältä Hämeenlinnasta sinne on matkaa jotain 120 kilsaa. Tuossa nytten tossa Salo. Ja täällä on Teijo. Tässä on Teijon kansallispuisto. On tämä tässä. Kannattaa ehdottomasti käydä, jos sitten on käynyt. Ja tää on hieno tää Matiltan järvi. Me käytiin niinku lasten kanssa täällä kiertelemässä tätä järven rantoja, ja täällä on kans paljon tulipaikkoja ja laavuja ja tosi kirkas vetinen järvi. Eli siellä käydään taas tänä kesänä. Mitähän muuta? Se olisi kans hieno käydä toi, mikä se nyt oli? Helvetin järvi. Helvetinjärven kansallispuistossa. Täällä mä en ole ikinä käynyt. En kuullut kans, että tää on ihan hieno paikka.
sinne onkin vähän sitten pitempi matka näköjään. Se on tuolla Ruovedellä. Aika Tampereesta vähän eteenpäin. Katsotaan, jos sielläkin ehtisi käymään. Mitähän muita sitten ensi kesänä voisi käydä. Ja tässä on lähellä. Mutta jos sulla on jotain hyviä paikkoja ja ehdotuksia, missä voisi käydä, niin laita tuohon kommenttikenttään alle. Eli mä käyn tutkailemassa, laitan linkkiä tai jotain tietoa paikasta, niin katsotaan sitten. Sitten muuten Turengissa mä kävin. Odotas nyt. Kun mä pääsen tähän Karitellin, niin täällä Janakkalassa, missä se oli. Kankaasjärvi, Isojärvi. Tässä on Sääjärvi. Täällä käy paljon porukka kuvaa lintuja. Itse en kyllä ole mikään lintukuvaaja. Mä en nyt muista mikä paikka, mutta Janakkalassa oli kumminkin yksi kansi. Eikö tässä. Tämä. Mallinkaistenjärvi. Täällä on Mallinkaistenjärven virkistysalue. Tästä on yksi videokin, kun mä kävin siellä yhtenä keväänä. Oli aika vilposta yötä. Eli mulla oli ihan sellainen kesäpussi ja sitten menikin aika hyvin pakkasen puolelle. Ja mä nukuin ihan tuossa riippumatossa, niin oli aika kylmä. Mutta tää on hieno paikka kanssa, että sielläkin voitais lasten kanssa piipahtaa. Tehdä jotain pientä videopätkeä vaikka, kun se on tässä kumminkin lähellä. Ja siellä on kans ainakin pari laavua. Eikö hetkonen? 1, 2, 3 laavua mun mielestä mä näin siellä silloin. Täällä pyörin. Ja parkki, mä en muista missä se oli se parkkipaikka. Katsotaan tosta. Löytyykö? Se on ihan hyvä parkkipaikka kanssa, että pystyn menee. No tossa onkin muuten tuo kartta. Pienenee tää kartta. Tällaista aluetta mä en edes tiennyt täällä olemassa. Tai tästä olemassaolosta mitään, mutta mä jotain tutkailin ja mä sitten löysin tän ja menin käymään siellä. Se oli ihan makea paikka. Meni johonkin muualle. Mutta juu, hei, sellaisia suunnitelmia olisi ensi kesäksi. Ja mä ajattelin kanssa, että voisi ottaa aina jonkun pienen virvelin mukaan ja vähän jikiä ja aina kokeilla no sen läheisellä järvillä, tuleeko sitä kalaa ja semmoista. Eiköhän me tässä ihan hyviä videoita saada aikaiseksi kyllä, että uskon näin. Mutta tää oli vähän tämmönen erilainen video tällä kertaa, kuten muuten huomaatte. Partakin tuossa lähti, mutta eiköhän se siihen kasva aika nopeasti takaisin. Välillä vetää vähän se pois.
kasvattaa uudestaan varmaan sitä kasvaa. Sellaista. Hei, tosiaan, jos sulla on niitä hyviä paikkoja tässä Hämeenlinnan alueella, no ei haittaa vaikka muuallakin, niin laita tosiaan siihen alas kommenttikenttään ja mä käyn katsomassa ne. Semmosta. Hei, nähdään taas ensi videolla. Morjesta.